Mitä täällä tapahtuu? No niin, kaikki nyt oikeisiin partioisiin. Pankki eteläpuolella, Jordi. Tähän autoon! Ja sitten... Ja kun minulle huolet, että ei tähän. Jordikka, se ei ole valetti. Mikä on valetti? Palettiko? Nää kehutaan mulla ihan... Eikä Paletti Jordikan vai? pitänyt olla 3 naisen kanssa. Jordikka, olkaa hyvä ja menkää sinne valettipartion kyytiin. Jortikka! Mikä on palettipartio? No niin, sitten samassa järjestyksessä kun tulimme tänne. Herra Eversti Kaupunkitalo. kuulostaa vähän stressaantuneelta. No niin, kuulostaa kyllä, joo. Vyöttiin. Moottoripyörän partio sinne keulaan. Kättä vauhdin 60 kilometriä tunnissa. Mikäli kohtaamme vihollisia, koko meidän saattoi pysähtyy ja alkaa turvaamaan meidän raha-autoja. Eikä me pysähty kannata. Niin, eikö sinä nyt kannattais vaan ajaa sitten täysiä eteenpäin, joo? Ei, mutta kaikki menee erittäin hyvin. Nyt onnea kaikki ja tehdään tästä riemullinen operaatio. Eversti, hengittäkää. Joo. Siellä on Eversti sitten bunkkerissa viskiä, monta pulloa, jos tarvitte vähän hölpsyä. No niin, hiljaa. Heino pyytää hiljaisuutta. Takana seuraa tää valkoinen Porsche pankilta No niin. sekä toinen tumma ajoneuvo. Tirsoutukaa keulasta. Ai helvetti. Antakaa henkilölle voimakas poistumiskäsky, mikäli jatkaa seuraamista, niin ilmoittakaa heille, että poliisi tulee vaikuttamaan aseellisesti. Kunnon vittu hökälepartio, ei helvetti. Toistaiseksi pysyy aika kaukana. Kun puhut radioon, niin se näkyy tuolla, missä näkyy toi... Missä on toi mikrofoni. Niin se muuttuu tossa se, joo. Tää onkin kätevä. Voitte tälle valettipartioon, te voitte nyt irrota sen verran letkasta, että käytte katsomassa, mikä siinä on homman nimi on. Antakaa heille sitten megafonin kautta vietty käskytystä, saatana. Tää on valetti. Mäkään en tiedä. Sarkeri ottaa valetin paikan moottoripyörien takaa. Liikanen ehdottaa nopeuden nostoa. Mikä on ehdotuksenne? Ja nousi 90, herra Eversti. Mitä mieltä poliisipäällikkö? 120 moottoripyörät nostetaan. Että me näihin taas. Toistava. 120. 60. 110 siitä ne on. Valmiusyksikkö kai. 110 kuitti. Ei, no se käy ehkä järkeä enemmän kuin valet-pysäköinti. No niin, paljon uudestaan. parempi. Valetti tiedottaa tää Topin auto sekä tää valkoinen auto. Meillä on tämmönen seuraavalle poliisisaattuer, mennään Perkele. rahaa kuljetetaan, niin oli nyt tähän joku liittyvä, et ei varmaan liity mikään Ja hotelli. kuittiin. Ja Topin musta ajoneuvo vastaan tulevien kaista. Kohti letkaa. Silmät auki luultavasti kohta tapahtuu. Ei vittu, mitä tapahtuu? Ampuuko joku? Mitä täällä tapahtuu? Kuulemme ammuntaa. Emmalta ammuntaa. Ei Mistä se vittu. En minä... Ja en kuittiin, rataa. mutta ainakaan laukaukset ollut meihin kohdissa. Ei ollut Ja tänne. mitkä jatkaa. Et voi käyttää. Miksen voi käyttää? Eikö mä pysty autosta ampumaan tolla? Onko valetti tarkastanut ton pakettiauto takaa vielä? Joku ampuu jos. Ei, pidetään silmät. Niin Kukkulolta ammuttaa vasemmalta puolelta. Kuitti, letka jatkaa matkaa. Letka jatkaa matkaa ja kaikki on hyvin itsenäinen Se on pori iso se, elikkä me selvitämme. Tuommoisella isolla pyssyllä ei pysty ampuu autosta Auto niinkö? menee vasemmalla kaistalla. Moottoripyörät mä suosittelen. kaistaa menee ajoneuvo. Okei, no niin. Se käy Kyllä, järkeä. kuitti nähty. Noustaan rampista Tai ylös ei käy sen järkeä, oralle ja miksei mennään pysty? tuolta noin Ei mulla ole mitään pienempääkään. kaupungin kautta. Pois Mulla on moottoritieltä. kirves. Erinomainen ehdotus. Mulla on kirves, mä voin sitä heitellä sitten vaikka.
Siellä oli varmaan väijy ees. Valkoinen ajoneuvo. Jaa, mitä ihmettä? Ootteko te naiset kyydissä kaikki vielä? Ollaan. Hirve hiljasta. Tämä oli Hyvälle Valetin jännittävää. tehtävä nyt on sitten saada tämä ajoneuvo pois meidän perästä hinnalla millä hyvänsä. Niin antakaa heille 3 käskytystä, mikäli ei poistu varoituslaukaus. Oi jep. Kääntynyt pois. Tulee Minä auto oon vähän vastaan. noita tähtiä tässä katsellut. On niin kirkas tähti taivas. Ai, että on nättejä tähtiä, joo. Harmi kun minä en kerkeä katsoa kyllä yhtään. No niin, se on kyllä aina kuskin Pitäisikö hieman tiivistää letkaa? Oi, herttinen. Turvavälit ovat tällä hetkellä ihan hyvää. Liian tiivis pakka on haitaksi. Erinomaista, Eversti ei ressaa, älkää ressatko. Ei, Mikäli tulla kontakti ei tulee, viitti niin siinä huutaa. vaiheessa tiivistetään. En uskalla. Jos tässä olisi vaan armeijan porukkaa, niin sit voisin sekoilla jotain, mutta kun tuossa on poliisi, niin mä en uskalla tehdä mitään ihan Valmiina tosi typerää. sitten. Joo, valmiina ollaan. Onko sulla Vappu joku pyssykkä? On minulla selässä tommonen rynkki, joo. No niin.